Hei, minun nimeni on Manolo. Hei, minun nimeni taas on Juanita. Me asumme Meksikossa kaukana Suomesta. Me molemmat olemme töissä keräämässä kahvipapuja suurella plantaasilla. Meidän isämme ja äitimmekin ovat täällä töissä. Me molemmat haluaisimme kuitenkin käydä koulua ja leikkiä. Mutta se ei ole mahdollista, kun isämme ja äitimme ovat niin köyhiä, että meidän on pakko mennä töihin jo ihan pieninä. Hei, minun nimeni on Miguel. Olen Juanitan ja Manolon lemmikki. Kuulin aina heidän mukanaan, mitä nyt joskus käyn etsimässä syötävää. Eräänä iltana, kun lapset leikkivät työpäivän jälkeen kotona, ennen kuin menivät nukkumaan pienen kotinsa maalattialle, heidän isänsä ja äitinsä tulivat kotiin, väsyneinä, mutta iloisina. Hei lapset. Hei! Onko teillä jotain tuomisia, kun on iloisia olette? Itse asiassa on. Kertoisitko sinä äiti? Niin lapset, olemme saaneet tänään kivoilta tädeiltä ja sediltä laina, minkä ansiosta ostamme oman pienen kahviviljelmän. Menemmekö me kaikki sinne sitten töihin? Hehe, tässä onkin se vielä iloisempi yllätys. Isä, mikä se on? Kerro nyt jo. Ne samat tädit ja sedät kertovat, että me pääsemme samaan reilun kaupan viljelmäksi. No, mitä se nyt sitten tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että teidän ei enää tarvitse mennä töihin, vaan voitte mennä kouluun. Oho! Hieno juttu. Minusta ainakin tulee lääkäri. Ettekö te ole sitten enää köyhiä? Hehe, emme me ihan rikkaitakaan ole, mutta reilun kaupan viljelmän kahvipavut ostetaan reiluun hintaan, eli me saamme niin paljon rahaa, että teidän ei enää tarvitse mennä töihin, vaan pääsette kouluun. Kiva. Minusta tulee opettaja. Opetan pirustusta kaikille meidän kylän lapsille. Mutta hei isä, yksi ikävä juttu on. No mikä? Ei meidän kylässä ole koulua. Ei sekään ole ongelma. Ne samat kivat sedät ja tädit lupasivat, että heti ensi syksynä meillä aloittaa uusi koulu. Reilussa kaupassa on mukana reilun kaupan lisä. Sillä ne sedät ja tädit rakentavat meille uuden koulun ja palkkavat sinne myös opettajan. Täytyy vain odottaa hiukan aikaa, niin kaikki kyllä järjestyy. Usko pois. Mutta nyt jo ja meidän on mentävä nukkumaan. Huomenna ei jouda avuksemme ihan vielä. Niin kaikki menivät yöpuulle. Juanita ja Manolo eivät meinanneet heti saada unenpäästä kiinni. He uneksivat koulusta ja mahdollisuudesta oppia lukemaan ja laskemaan. Lopulta väsymys kuitenkin voitti ja he vaipuivat unten maille. Niin kuluivat kevät ja kesä. Isä ja äiti ostivat oman kahviviljelmän ja tekivät siellä lujasti töitä lastensa kanssa. Lopulta koitti syksy. Koulu oli saatu siihen mennessä rakennettua. Sillä oli maalattia ja pulpettejakaan ei ollut, joten lapset joutuivat istumaan lattialla. Mutta se ei Juanita ja Manoloa haitannut, sillä nyt he lopultakin pääsivät unelmiensa paikkaan, kouluun. Molemmat tekivät lujasti töitä, että oppivat lukemaan, kirjoittamaan ja laskemaan. Koulussa he saivat myös pienen aterian, että jaksoivat opiskella koko pitkän päivän. Välitunnella he leikkivät piilosta ja hippaa. Mutta katsotaanpa nyt, minne Manolon ja Juanitan kahvipavut lopulta päätyivät. Hei isä, ostin sinulle reilun kahvia ja äidille reilun kaupan teitä. Mitä se sellainen reilun kaupan kahvi on? Se tulee kaukaa Meksikosta. Ihan kohta tälkkäristä tulee ohjelma, missä reilusta kaupasta kerrotaan. Avajas on tälkkäri. Klik. No nyt se on auki. Hyvää iltapäivää. Nyt saatte kuulla ohjelman suoraan Meksikosta, missä reilun kaupan viljelijät ja heidän lapsensa kertovat omasta työstään. Hei, minun nimeni on Manolo. Hei, minun nimeni tässä on Juanita. Me asumme Meksikosta, kaukana Suomesta. Meistä on kauhean kiva, että juotte meidän isän ja äidin tekemää kahvia. Niin, nyt mekin saamme käydä koulua. Minusta ainakin tulee opettaja. Ja minusta tulee lääkäri.